Kari Kuivalainen on hankkinut kannuksia säveltäjänä niin, että ensimmäinen Euroviisukutsu on käynyt. Leipätyökseen 25-vuotias Kari soittaa rumpuja ja kolmanneksi Kari laulaa muidenkin lauluja, niin kuin tässä Yö keinui pois. Oli yö yhtä lämmin kuin nyt, sama tekiilan tuoksuinen hetki. Oli hotelli helmistä tehty, meren rantaan loistamaan. Hän poltti sikaarin ja tuskansa tilkkasen joi, kun silkistä solmittu yö viuluissa murheena soi. Menneitä vuosia maininki toi. Kasvonsa kaipulla peitti ja sielustaan riisuutui, kun menneiden vuosien loisto muistoiksi lakastui. Ei